Olen töissä tässä Helsingin satamassa ja päätoimisesti niin kuin duuniin kuuluu tämä laivojen irrottaminen ja kiinnittäminen ja sellainen yleinen satama-alue ja terminaalin kunnossapito. Et siivotaan tuosta roskia sun muita, jos ihmiset heittelee maahan ja sitten vuotavia hanoja, palaneet lamppuja, näitä fiksaillaan, että kaikilla on mukavampi sitten työskennellä tuolla ympäristössä. Se oli tuossa lukio kakkosvuonna, muistaakseni, kun piti kesäksi jotain duunia saada ja sitten lähi ihan netistä vaan etsiä. Pisti muun muassa tänne Helsingin kaupungille sitten näitä hakemuksia. Yksi paikka oli täällä Etelä-Satamasta. Kuukauden setti sitten oli täällä. Pääasiassa ikkunoiden pesu ja muuta hommaa sitten tein, kun ei vielä ikä riittänyt noihin niin sanottuihin kunnon hommiin. Parasta tässä työssä on varmaan sellainen tekemisen meininki, että pääsee tällaisten isojen alusten kanssa niin kuin toimimaan. Ja sitten myös ihmisten auttaminen, mikä sitten tulee siinä esiin, kun katsotaan, kun ihmiset tulee laivasta ulos, valvotaan tämä. Ja sitten siellä aina välillä justiinsa rullaportaissa niin kompuroidaan ja pääsee jeesaa siihen ja sitten ihmiset kiittää, niin kyllä sitten tulee ihan hyvä fiilis. Näin. Ja näin kesäduuniksi, niin tietenkin yksi tosi iso plussa on tämä, että on niin kuin ulkoduunia myös niin kuin suurimmaksi osaksi. Ei tarvitse homehtua missään toimistossa sitten kesäpäiviä. Työ sopii tällaisille ihmisille, jotka pitää fyysisestä työstä ja ulkotöistä